Vähän tuli yllätykseen, mutta totta kai niinku ollut aina niinku huinemaan päästä niinku aamajoukkueeseen ja hyvillä fiiliksin. Mulla tuli viesti, että voiko soittaa, ja sitten heti mä ajattelin, että se on kun kaveri laittaa niinku jotain pränkkiviestiä, ja sitten juteltiin siinä 15 minuuttia, varmaan 15 minuuttia meni siihen, että mä yritin niinku kuunnella, että kuka kaveri sieltä soittaa, ja sitten puolet asiasta meni sitten ohi. Ehkä vähän semmoista rauhallisuutta pallollisena ja sitten persoonana, niin varmaan ihan niinku sitä samaa, että semmoista niinku rauhallista meininkiä, lepposaa. Nyt on ollut vähän vaikeita viime vuosina, mutta nyt seuraava kausi, niin totta kai se niinku tuo lisää boosti, että halu kehittyä ja näyttää osaamista, niin on kyllä suuri, ja kyllä tämä niinku tuo lisää sitä.